Oppitunti 1. Yleisurheilu. Mutta useimmille ihmisille yleisurheilu on vain hauska ja terveellinen tapa treenata. Täysin. Se on loistava tapa pysyä aktiivisena ulkona nauttien. Lisäksi se mahdollistaa sosiaalisen vuorovaikutuksen ja uusien ystävien saamisen matkan varrella. Kyllä. Yhteisöllisyys on yksi urheiluun osallistumisen parhaista puolista. Pidän siitä, kuinka se kannustaa ryhmätyöhön ja henkilökohtaisiin saavutuksiin. Täsmälleen. Jokainen voi asettaa omat tavoitteensa ja työskennellä niiden eteen. On innostavaa nähdä kaiken ikäisten ihmisten nauttivan yhdessä toiminnasta. Ehdottomasti. Yleisurheilutapahtumat tuovat esiin jokaisen parhaat puolet. Harkitsepa liittymistä paikalliseen klubiin kokeaksesi sen omakohtaisesti. Oppitunti 2. Keskustelu kauppasopimuksesta. Hei! Oletko kuullut uudesta kauppasopimuksesta? Kyllä, minulla on. Se on aika merkittävää, eikö? Täysin. Se voi muuttaa maiden välisen kaupan dynamiikkaa. Olen samaa mieltä. Mahdolliset edut paikallisille talouksille ovat jännittäviä. On mielenkiintoista nähdä, miten se vaikuttaa hintoihin ja saatavuuteen. Kyllä, ja se saattaa myös luoda uusia työmahdollisuuksia. Ihmettelen, miten yritykset valmistautuvat näihin muutoksiin. Heidän on sopeuduttava nopeasti hyödyntääkseen uutta tilannetta. Pidetään silmällä uutisten kehitystä. Oppitunti 3. Kardiotunnit. Meillä on kardiotunnit joka maanantai, keskiviikko ja perjantai kello 9. Kuulostaa mahtavalta aikataululta. On mukavaa, että on rutiineja. Kyllä, johdonmukaisuus on avain tulosten näkemiseen. Olen samaa mieltä. Lisäksi se auttaa, kun meillä on tietty aika motivoida meitä. Täsmälleen. Nautin aamuni aloittamisesta hyvällä treenillä. Minä myös. Se antaa minulle energiaa loppupäiväksi. Aiotko osallistua kursseille säännöllisesti? Kyllä, taidan tehdä. Se on loistava tapa pysyä kunnossa ja tavata ihmisiä. Kannustetaan toisiamme pysymään siinä. Oppitunti 4. Kaakkois-Aasian mahdollisuudet. Kaakkois-Aasia tarjoaa monipuoliset mahdollisuudet matkustamiseen ja liike-elämään. Kauanko aiot jäädä sinne? Ajattelen viettäväni noin 3 viikkoa tutkimiseen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Sinulla on runsaasti aikaa nähdä erilaisia paikkoja. Täsmälleen. Haluan kokea sekä kulttuuria että luontoa. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla paikallista ruokaa siellä ollessasi. Kyllä. Olen kuullut niin paljon herkullisesta katuruuasta. Muista käydä myös joillakin markkinoilla, ne ovat eloisia ja täynnä elämää. Aion. En malta odottaa tämän seikkailun alkamista. Oppitunti 5. Virtuaaliset peliillat. Olen viime aikoina järjestänyt virtuaalisia peliiltoja ystävien kanssa. Kuulostaa tosi hauskalta. Miten asetat sen? Se on aika yksinkertaista. Käytämme online-alustaa yhteydenpitoon ja pelaamiseen. Se on hienoa. Mitä pelejä yleensä pelaat?
Olemme nauttineet eniten trivia- ja korttipeleistä. Nää on hauskoja. On mukavaa, että haasteita on sekoitus. Täsmälleen. Se pitää kaikki mukana ja viihdyttivät. Haluaisin joskus liittyä johonkin peliiltaasi. Olet tervetullut milloin tahansa. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Oppitunti 6. Lapsuuden muistot. Varhaislapsuudessa Julie rakasti leikkiä 2 nuoremman veljensä kanssa. Se kuulostaa suloiselta. Sisarussidokset voivat olla niin erikoisia. Kyllä. He viettivät lukemattomia tunteja pelaten pelejä yhdessä. Voin kuvitella, kuinka hauskaa heillä on ollut. Pian hän siirtyy tähteen, mikä muutti kaiken. On mielenkiintoista, kuinka varhaiset kokemukset muokkaavat tulevaisuuttamme. Täysin. Nuo ilon hetket jäävät usein mieleen. Ihmettelen, kuinka hänen lapsuutensa vaikutti hänen uravalintoihinsa. Se todennäköisesti juurrutti häneen luovuuden ja suorituskyvyn tunteen. Oppitunti 7. Asiakaspalaute. Kyllä, se on arvokas tapa kerätä asiakaspalautetta säännöllisesti. Olen täysin samaa mieltä. Se auttaa ymmärtämään heidän tarpeitaan paremmin. Täsmälleen. Asiakkaiden kuunteleminen voi parantaa tuotteita. Ja se osoittaa, että yritys arvostaa heidän mielipiteitään. Täysin. Yhteistyö asiakkaiden kanssa rakentaa luottamusta ja uskollisuutta. Lisäksi se voi johtaa innovatiivisiin ideoihin tulevaa kehitystä varten. Mielestäni meidän pitäisi toteuttaa kysely saadaksemme lisää näkemyksiä. Se on hieno idea. Se antaa meille arvokasta tietoa. Keskustellaan tästä seuraavassa ryhmäkokouksessamme. Oppitunti 8. Oreo-lajikkeet. Maailman suositussa kaupallisessa keksissä on nyt niin monta lajiketta. Kyllä, uusia Oreos-lajikkeita lisätään säännöllisesti alkuperäiseen tuotteeseen. On hämmästyttävää, kuinka he keksivät jatkuvasti luovia makuja. Tiedän. Se pitää asiat jännittävänä evästeen ystäville. Mikä on suosikkimakusi tähän mennessä? Nautin todella mintun lajikkeesta, se on virkistävää. Se on klassikko. Pidän enemmän maapähkinä-voikermaversiosta. Oi, en ole vielä kokeillut tuota. Minun täytyy kokeilla sitä. Pidetään joskus oreomaistajaiset. Oppitunti 9. Projektin aikajana. Milloin odotamme saavamme tämän projektin päätökseen? Tavoitteenamme on julkaista sovellus 6 kuukauden sisällä. Tämä on kohtuullinen aikataulu. Olemmeko tähän mennessä raiteilla? Kyllä, edistymme hyvin, mutta meidän on pysyttävä keskittyneinä. Olen samaa mieltä. Säännöllinen sisäänkirjautuminen auttaa pitämään meidät vastuullisina. Järjestetään viikoittaisia tapaamisia, joissa keskustellaan päivityksistä. Täydellinen. Näin voimme vastata kaikkiin haasteisiin nopeasti. Olen innoissani nähdessäni sovelluksen heräävän henkiin. Minä myös. Se tulee olemaan pelin muuttaja käyttäjillemme. Oppitunti 10. Vaikuttajayhteistyö. Harkitsevatko he myös vaikuttajayhteistyötä? Kyllä, he uskovat,
että se auttaa meitä laajentamaan ulottuvuuttamme merkittävästi. Se on fiksu strategia. Vaikuttajat voivat olla yhteydessä laajempaan yleisöön. Täysin. Heidän seuraajansa luottavat usein heidän suosituksiinsa. Se on loistava tapa rakentaa bränditietoisuutta. Mielestäni meidän pitäisi löytää oikeat vaikuttajat, joiden kanssa kumppanuutta voi tehdä. Kyllä, arvojemme mukaisten ihmisten löytäminen on avainasemassa. Tehdään aivoriihilista mahdollisista ehdokkaista. Hyvä idea. Yhteistyö voi avata jännittäviä mahdollisuuksia. Oppitunti 11. Terve tasapaino. On tärkeää muistaa, että terveellisemmissä elämäntavoissa on kyse tasapainosta. Täysin. Meidän on sisällytettävä sekä liikunta että lepo rutiineihin. Kyllä, itsensä työntäminen on hienoa, mutta toipuminen on yhtä tärkeää. Ehdottomasti. Ilman kunnollista lepoa kehomme ei voi toimia parhaimmillaan. Huomaan, että taukojen pitäminen auttaa minua pysymään motivoituneena ja energisenä. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka paljon pieni seisokki voi ladata meitä. Huolehditaan siitä, että suunnittelemme harjoituksemme sisältämään palautumispäiviä. Hieno idea. Näin voimme ylläpitää edistymistämme palamatta loppuun. Olen innoissani nähdessäni, kuinka tämä tasapainoinen lähestymistapa toimii meillä. Oppitunti 12. Soppailu yhdessä. Hieno idea. Liityn kanssasi kauppaan. Varma. Yhdessä soppailu on aina hauskempaa. Olen samaa mieltä. Lisäksi voimme auttaa toisiamme löytämään parhaat tarjoukset. Täsmälleen. 2 päätä on parempi kuin 1, kun tulee ostoksia. Mitä tuotteita aiot hankkia? Tarvitsen joitain päivittäistavaroita ja ehkä muutaman kodin välttämättömän. Voisin käyttää välipaloja ja juomia viikon ajan. Täydellinen. Tehdään lista, jotta emme unohda mitään. Kuulostaa hyvältä. Odotan innolla ostosmatkaamme. Oppitunti 13. Shakespearen vaikutus. Nykyään kirjailijat käyttävät usein lainauksia Shakespearen näytelmistä omissa teoksissaan. Kyllä, hänen sanoissaan on niin ajaton laatu, joka resonoi monien kanssa. Täysin. On kiehtovaa, kuinka ajankohtaisia hänen teemansa ovat edelleen. Rakastan sitä, kuinka hänen lainauksiaan voidaan soveltaa nykyaikaisiin tilanteisiin. Täsmälleen. Ne lisäävät syvyyttä ja rikkautta nykyaikaiseen kirjoittamiseen. Onko sinulla suosikkilainauksia hänen näytelmänsä? Kyllä minä. Oma itsesi on totta on yksi, joka todella inspiroi minua. Se on voimakas. Se rohkaisee aitoutta ja rehellisyyttä. Tutkitaanpa joskus lisää hänen täytään yhdessä. Oppitunti 14. Salaattivaihtoehdot. Salaatit ovat suosittuja vaihtoehtoja terveelliselle ruualle. Kuulostaa herkulliselta. Onko vegaanisia vaihtoehtoja tarjolla? Kyllä, valittavana on monia herkullisia vegaanisia salaatteja. Se on hienoa. Rakastan salaatteja, joissa on paljon tuoreita vihanneksia. Minä myös. Ne ovat niin värikkäitä ja täynnä ravinteita. Täsmälleen. Nautin myös pähkinöiden tai siementen lisäämisestä rapsutukseen.
Ne ovat mahtavia lisäyksiä. Ne tarjoavat myös terveellisiä rasvoja. Kokeillaan tehdä muutama eri salaatti kotona. Se kuulostaa hauskalta idealta. Olen innostunut kokeilemaan makuja. Oppitunti 15. Viihtyisät majoitukset. Voimme etsiä viihtyisän bed and breakfastin kaupungin keskustasta. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan B&B:n viehätystä. Kyllä. Heillä on usein niin persoonallinen kosketus hotelleihin verrattuna. Olen samaa mieltä. Lisäksi on mukavaa tukea paikallisia yrityksiä. Täsmälleen. Voimme myös nauttia kotitekoisen aamiaisen joka aamu. Se on ehdottomasti etu. Rakastan hyvää aamiaista päivän aloittamiseksi. Etsitään joitakin erittäin arvostettuja vaihtoehtoja verkosta. Hieno idea. En malta odottaa löytääkseni täydellisen yöpymispaikan. Se tekee matkastamme vieläkin nautinnollisempaa. Oppitunti 16. Asiakkaiden vetovoima. Tarjotaan alennuksia houkutellaksemme lisää asiakkaita. Hyvä idea. Kampanjat voivat todella lisätä myyntiä. Meidän tulee myös esitellä myydyimmät tuotteemme näkyvästi. Kyllä. Suosittujen kohteiden korostaminen voi kiinnittää huomion. Mielestäni voisimme myös käyttää sosiaalista mediaa sanan levittämiseen. Se on loistava strategia. Houkuttelevat viestit voivat tavoittaa laajemman yleisön. Aivoriihimme luovia ideoita markkinointikampanjaamme varten. Täysin. Olen innoissani nähdessäni, kuinka voimme houkutella lisää asiakkaita. Yhdessä voimme keksiä upeita kampanjoita. Oppitunti 17. Suunnittelusalassa. Vaikka kaiken suunnitteleminen heidän tietämättään on melkoinen haaste. Kyllä, se vaatii huolellista ajattelua ja huomiota yksityiskohtiin. Minusta on kiehtovaa hallita yllätyksiä ja pitää asiat piilossa. Täysin. Se lisää jännitystä suunnitteluprosessiin. Mutta meidän on varmistettava, että kaikki sujuu päivän aikana. Kyllä, se on ratkaisevaa. Koordinointi on avain yllätyksen saamiseen. Mielestäni meidän pitäisi luoda aikajana tehtävien seuraamiseksi. Hieno idea. Aikajana auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Varmistetaan, että kommunikoimme tehokkaasti luovuttamatta mitään. Oppitunti 18. Sopeutuminen kulttuuriin. Oletko kohdannut haasteita sopeutuaksesi näihin kulttuurieroihin? Kyllä, yksi haaste on ollut paikallisten tapojen ja etiketin ymmärtäminen. Voin kuvitella. On tärkeää kunnioittaa kulttuurisia vivahteita. Täysin. Joskus se, mikä näyttää yhdelle normaalilta, ei välttämättä ole toiselle. Täsmälleen. Olen joutunut oppimaan paljon kokemuksen kautta. Sama täällä. Se on oppimisprosessi, joka vie aikaa. Minusta on hienoa, että voimme jakaa kokemuksiamme ja tukea toisiamme. Kyllä. Tämä tekee sopeutumisesta paljon helpompaa ja nautinnollisempaa. Jatketaan kulttuurin tutkimista ja oppimista yhdessä. Oppitunti 19. Jännittäviä suosituksia. Minulla on sinulle upeita suosituksia.
Olen innoissani testaamaan niitä pian. Mitä ehdotat? Uskon, että nautit uudesta italialaisesta ravintolasta keskustassa. Se kuulostaa herkulliselta. Olen kuullut hienoja asioita heidän pastastaan. Kyllä, ja heidän jälkiruokiensakin pitäisi olla uskomattomia. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan. Rakastan kokeilla uusia paikkoja. Saat varmasti upean ruokailukokemuksen. Olen varma, että minäkin nautin tunnelmasta. Suunnitellaan yhdessä menoa, jotta voimme jakaa kokemuksia. Oppitunti 20. Seafood Adventure. Meren eläviä. Ota minut mukaan. Milloin meidän pitäisi mennä? Onko mitään erityisiä päivämääriä mielessä? Ajattelin, että ensi viikonloppu voisi olla ihanteellinen. Se kuulostaa hienolta. Rakastan tuoreita meren eläviä rannalla. Kyllä. Siitä tulee upea tapa viettää päivä. Katsotaan sää varmistaaksemme, että se on mukavaa. Hyvä idea. Aurinkoinen päivä tekisi siitä vielä paremman. Voin jo kuvitella nauttivani herkullisesta kala- ja äyriäisateriasta. Minä myös. Tehdään suunnitelmat pian päätökseen. Oppitunti 20. Muistoja materiaalin yläpuolella. Näin koko taivaan edessäni ja itse suuren Jumalan syksyllä 1741. Se kuulostaa syvältä. On hämmästyttävää, kuinka tietyt kokemukset voivat tuntua niin jumalallisilta. Ehdottomasti. Mutta minulle se ei ole fyysisten esineiden pitäminen kiinni. Olen täysin samaa mieltä. Muistoilla on lopulta merkitystä. Täsmälleen. Ne muokkaavat meitä ja pysyvät kanssamme ikuisesti. Kyllä, niitä voidaan vaalia ilman konkreettisia muistutuksia. Rakastan sitä, että kokemukset voivat olla arvokkaampia kuin omaisuus. Täysin. Keskitytään luomaan yhdessä ikimuistoisia hetkiä. Odotan innolla, mitä seikkailuja meitä odottaa. Oppitunti 22. Projektiyhteistyö. Mielestäni meidän on löydettävä vankka suunnitelma projektimme eteenpäin viemiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Yhteistyö on avainasemassa tavoitteidemme tehokkaassa saavuttamisessa. Mikä olisi mielestäsi paras tapa aloittaa ideoiden ideointi yhdessä? Ehkä voisimme kukin luetella 3 parasta ideaamme ja sitten keskustella siitä, kuinka ne voisivat sopia yhteen. Se kuulostaa mahtavalta lähestymistavalta. Ideoiden yhdistäminen voi johtaa johonkin innovatiiviseen. Ehdottomasti, ja se auttaa meitä näkemään erilaisia näkökulmia projektin suunnasta. Meidän pitäisi myös asettaa aikajana, jotta voimme pitää itsemme vastuullisena koko prosessin ajan. Hyvä pointti. Säännöllinen sisäänkirjautuminen auttaa meitä pysymään raiteilla ja tekemään tarvittavat muutokset. Odotan innolla, kuinka yhteistyömme kehittyy ja johtaa menestykseen. Oppitunti 23. Makeat juomat. Oletko koskaan huomannut, kuinka suosittuja makeista juomista on tullut? Kyllä, monet ihmiset nauttivat makean maun juomista ja kutsuvat niitä usein popiksi. On mielenkiintoista, miten nämä juomat ovat kehittyneet vuosien varrella. Varmasti. Jokainen tuotemerkki tarjoaa ainutlaatuisia makuja, jotka vetoavat erilaisiin mieltymyksiin. Onko sinulla suosikki makea juomatyyppi? Pidän todella hedelmäisistä mauista, erityisesti niistä, joissa sekoitetaan erilaisia hedelmiä.
Nää on herkullisia. Makeat juomat voivat olla virkistäviä varsinkin kuumana päivänä. Täsmälleen. Ne tuovat ripauksen iloa mihin tahansa kokoontumiseen tai juhlaan. On kiehtovaa, miten niin yksinkertainen asia voi tuoda ihmisiä yhteen. Oppitunti 24. Rantasuunnitelmat. Olen miettinyt, eikö olisi hienoa viettää rantapäivää. Se on hyvä idea. Ranta on täydellinen rentoutumiseen ja auringosta nauttimiseen. Otan mukaan eväitä pitääksemme energiaa, kun olemme siellä. Täydellinen. Millaisia välipaloja aiot tuoda? Ajattelen tuoreita hedelmiä ja ehkä joitain voileipiä. Kuulostaa herkulliselta. Tuoreet hedelmät ovat aina hitti rannalla. Meidän tulee myös muistaa ottaa runsaasti vettä mukaan pysyäksemme nesteytettynä. Täysin. Nesteytys on tärkeää, varsinkin auringon alla. Tavataan rannalla aikaisin nauttimaan myös auringonnoususta. Oppitunti 25. Kulinaariset kokeet. Olen viime aikoina kokeillut keittiössä, se on ollut hauska haaste. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla ainutlaatuisia ainesosia, joiden kanssa haluat työskennellä? Kokeilin hiljattain käyttää sahramia astiassa, ja se lisäsi niin täyteläistä makua. Vau, sahrami on ihana ainesosa. Sen on täytynyt tehdä annoksestasi todella erikoista. Se teki. Rakastan sitä, kuinka kokeilemalla voi saada yllättäviä tuloksia. Ehdottomasti. Ruoanlaitto on kuin taidemuoto, jossa luovuudella on valtava rooli. Entä sinä? Oletko kokeillut mielenkiintoisia reseptejä viime aikoina? Olen leikkinyt eri mausteilla parantaakseni aterioitani, on kiehtovaa nähdä kuinka ne muuttavat kaiken. Se on loistava tapa tutustua uusiin makuihin. Meidän pitäisi joskus jakaa reseptimme. Oppitunti 26. Eri maailmat. Joskus minusta tuntuu, että elämme täysin eri maailmassa. Olen täysin samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka pitkälle tekniikka on vienyt meidät. Kyllä, edistysaskeleet, joita näemme nyt, olivat mahdottomia kuvitella vain muutama vuosikymmen sitten. Eikä se ole vain tekniikkaa, kulttuuriset muutokset ovat muuttaneet myös näkökulmiamme. Täsmälleen. Olemme enemmän yhteydessä kuin koskaan, mutta joskus se tuntuu ylivoimaiselta. Se tekee. Mutta uskon, että se on myös mahdollisuus kasvuun ja ymmärrykseen. Täysin. Näiden muutosten hyväksyminen voi johtaa jännittäviin uusiin kokemuksiin. Olen utelias näkemään, kuinka tulevat sukupolvet sopeutuvat tähän kehittyvään maailmaan. Minä myös. On mielenkiintoista pohtia tulevia mahdollisuuksia. Oppitunti 27. Ympäristönäkökohdat. Oletko huomannut, kuinka hallitukset ovat motivoituneempia metsien uudelleen istuttamiseen? Kyllä, se on ratkaiseva vastaus siihen tosiasiaan, että niin suuri osa vanhasta metsästä on kaadettu. On rohkaisevaa nähdä, että he ymmärtävät ekosysteemiemme säilyttämisen tärkeyden. Täysin. Uudelleen istutustyöt voivat auttaa palauttamaan elinympäristöjä ja torjumaan ilmastonmuutosta. Se on merkittävä askel kohti terveemmän planeetan varmistamista tuleville sukupolville. Se voi myös parantaa ilmanlaatua, mikä hyödyttää kaikkia. Täsmälleen. Myös yhteisöillä voi olla rooli tukemalla paikallisia metsänistutusaloitteita.
Kyllä, jokainen pienikin ponnistus on tärkeä ympäristönsuojelun kannalta. Yhdessä voimme vaikuttaa ja kannustaa muita liittymään. Oppitunti 28. Hääpäivä. Tänään on niin kaunis päivä, se tuntuu erikoiselta ilmassa. Kyllä, se todella on. En voi uskoa, että Susan pukee vihdoin valkoisen hääpukunsa. Hän näyttää upealta. Tuo mekko sopii hänelle täydellisesti. Se todella tekee. Tapa, jolla se virtaa, on vain maaginen. Näen kuinka innoissaan hän on, hänen hymynsä kertoo kaiken. Täysin. Tämä päivä merkitsee uutta lukua hänen elämässään. Rakastan kuinka häät tuovat kaikki yhteen juhlimaan rakkautta. Kyllä, se on kaunis muistutus siteistä, jotka jaamme toistemme kanssa. Arvostetaan näitä hetkiä ja tuetaan häntä, kun hän lähtee tälle matkalle. Oppitunti 29. Matkan suunnittelu. Minne meidän pitäisi mennä tämän kesän retkillemme? Entä tutkia rannikkoa? On aina niin virkistävää olla lähellä merta. Se kuulostaa täydelliseltä. Näkymät ovat upeita, ja tekemistä on niin paljon. Täsmälleen. Voisimme pysähtyä eri rannoilla ja nauttia auringonotosta. Ja ehkä voimme kokeilla paikallisia mereneläviä matkan varrella. Kyllä, se olisi herkullinen seikkailu. Tuoreet merenelävät ovat parhaita. Suunnitellaan reittimme ja tehdään lista kaikista paikoista, joissa haluamme vierailla. Hieno idea. Olen jo innoissani kaikista kauniista nähtävyyksistä, joita näemme. Siitä tulee unohtumaton matka, joka on täynnä hauskaa ja naurua. Oppitunti 30. Virheiden voittaminen. Olen pohtinut sitä, kuinka emme ole pystyneet voittamaan virheitämme omasta tahdostamme. Kyllä, se on vaikeaa, mutta sen tunnustaminen on ensimmäinen askel kohti kasvua. Olen samaa mieltä. Joskus tarvitsemme tukea muilta, jotta pääsemme eteenpäin. Ehdottomasti. Asioista puhuminen voi tuoda selkeyttä ja perspektiiviä. On tärkeää oppia kokemuksistamme, mutta meidän ei tarvitse tehdä sitä yksin. Täsmälleen. Tukijärjestelmän rakentaminen voi vaikuttaa valtavasti matkoihimme. Meidän tulee rohkaista toisiamme jatkamaan haasteiden eteenpäin viemistä. Kyllä, ja juhli edistymistämme, olipa se kuinka pieni tahansa. Yhdessä voimme löytää voiman voittaa kaikki. Oppitunti 31. Ihanteelliset matkakaudet. Mielestäni paras aika vierailla on keväällä tai syksyllä. Olen samaa mieltä. Sää on yleensä miellyttävä, mikä tekee siitä nautinnollisen tutkimisen. Lisäksi turistijoukot ovat pienempiä näinä vuoden aikoina. Täysin. On mukavaa välttää turistihuippujen hälinää. Rakastan sitä, että saan viettää aikaa ja nauttia nähtävyyksistä ilman kiirettä. Kyllä. Se mahdollistaa kokonaisvaltaisen rennomman kokemuksen. Aloitetaan matkan suunnittelu jollekin näistä vuodenajoista. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen näkemään kauniit maisemat. Odotan innolla upeita muistoja yhdessä. Oppitunti 32. Yksilöllisyys. Minusta on kiehtovaa, että maailmassa ei ole kahta täysin samanlaista ihmistä. Kyllä, jokaisella on omat ainutlaatuiset ajatuksensa ja kokemuksensa.
Se tekee keskusteluista todella mielenkiintoisia, eikö niin? Täysin. Erilaiset näkökulmat voivat johtaa syvempään ymmärrykseen. Rakastan kuulla, miten muut ihmiset näkevät maailman. Minä myös. Se auttaa haastamaan omia näkemyksiämme. Täsmälleen. Voimme oppia niin paljon toisiltamme. Jatketaan ideoiden jakamista ja opitaan toisiltamme. Odotan innolla, mitä oivalluksia löydämme yhdessä. Oppitunti 33. Talouskasvu. Länsimaiden talouskasvu oli 60-luvulla nopeaa. Kyllä, se oli merkittävien muutosten ja kehityksen aikaa. Sodan jälkeinen nousukausi muutti todella monia toimialoja. Täysin. Se johti innovaatioihin, jotka muovasivat moderneja talouksia. Minusta on kiehtovaa, kuinka tuo aika loi pohjan nykypäivän markkinoille. Kyllä, tuolloin luodut perustat vaikuttavat meihin edelleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka historia toistaa itseään jollain tavalla. Ehdottomasti. Menneisyydestä oppiminen auttaa meitä navigoimaan tulevaisuuteen. Keskustellaanpa lisää tuon aikakauden vaikutuksista nykyisiin trendeihin. Oppitunti 34. Viisumivarotoimet. On turvallisempaa odottaa, kunnes saat viisumin, jotta vältytään komplikaatioilta. Olen täysin samaa mieltä. On parempi olla varovainen näissä tilanteissa. Kyllä, kiire voi aiheuttaa tarpeetonta stressiä ja ongelmia. Täsmälleen. On tärkeää, että kaikki on selvitetty ennen matkaa. Olen mieluummin kärsivällinen kuin kohdata viime hetken ongelmia. Se on fiksu lähestymistapa. Ennakkosuunnittelu tekee matkasta sujuvamman. Pidetään silmällä viisumiprosessia ja pysytään ajan tasalla. Ehdottomasti. Odotan innolla matkustamista, kun kaikki on varmistunut. Tästä onnistunut ja vaivaton matka. Oppitunti 35. Lomasuunnittelu. Hei! Ajattelin suunnitella lomaa pian. Se kuulostaa jännittävältä. Onko ehdotuksia minne mennä? Harkitsen rantakohdetta, ehkä jonnekin lämpimään. Se olisi ihanaa. Rentoutuminen meren rannalla kuulostaa täydelliseltä. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa rentoutua ja latautua. Oletko ajatellut, kuinka kauan haluat jäädä? Ajattelin viikkoa, juuri tarpeeksi aikaa tutkia. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Sinulla on runsaasti aikaa nauttia kaikesta. Aloitetaan yhdessä upeiden rantapaikkojen tutkiminen. Oppitunti 36. Kielten oppiminen. Miksi pienet lapset oppivat toisen kielen niin nopeasti ja helposti? On varsin mielenkiintoista, kuinka heidän aivonsa on kytketty kielen oppimiseen heidän varhaisvuosinaan. Kyllä, ne ovat usein mukautuvampia ja avoimempia uusille äänille ja rakenteille, mikä helpottaa oppimista. Täsmälleen. Lapset eivät pelkää tehdä virheitä, joten he voivat harjoitella vapaasti epäröimättä. Täysin. Heidän luonnollinen uteliaisuutensa saa heidät tutkimaan uusia kieliä ja olemaan heidän kanssaan tekemisissä. Ja mukaansa tempaavat ympäristöt, kuten kielen puhujien ympäröimä, voivat parantaa merkittävästi heidän oppimistaan. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka kokemuksellinen oppiminen voi olla niin tehokasta nuorena.